Terve. Ja oikein hyvää joulua sinne kaikille. Vaikka täällä etelässä ei ole juurikaan lunta, niin mä toivon silti, että teillä on oikein kiva joulu. Lapissa on vissiin melkein ennätysmäärä jossain paikassa lunta, mikä on ihan hyvä lapsia varten. Ja näin. Mulla joulu nyt ei ole hirveästi merkinnyt niin kuin vuosien saatossa hirveästi, mutta kyllähän tätä jotenkin viettää aina, syö ja katselee leffoja ja näin, kyllä. Mulle ehkä paras joulu on se, kun mä olin Intissä jouluna. Se oli karua. Ei paljon tarttunut pönötellä niin sanotusti ja näin. Mutta te, jotka tykkäätte joulua, niin viettäkää oikein mukava ja rauhallinen joulu. Ja ei mulla muuta. Hyvää joulua kaikille seuraajille, tilaajille, jopa teille sinne dissareille. Hyvää joulua. Ja tänään kello 8:00, kello 20:00, joulustriimi. Yes. Katsellaan. Se on moi.